Iltapäivää kaikille ja tervetuloa yhteistyössä EK:n ja suomalais-venäläisen kauppakamarin yhteistyössä järjestettävään yritystietoiskuun Ukrainan, voidaan sanoa traagista tilannetta koskien ja tänään eritoten finanssisektorin pakotteisiin liittyen. Eli meillä on paitsi SWIFT-maksunvälitysjärjestelmään liittyvää informaatiota tänään, niin sitten myöskin yleisemmin finanssisektorin pakotteiden ja niiden käytännön vaikutusten tarkastelua. Minun nimeni on Petri Vuorio ja olen EK:sta. Toimin tänään tilaisuuden moderaattorina, asiantuntijoina. Meillä on tänään äänessä Pasi Miettinen, vanhempi ekonomisti Suomen Pankista ja Mika Linna, johtava asiantuntija finanssialalta. Ja meillä on myöskin Jaana Rekolainen, suomalais-venäläisen kauppakamarin toimitusjohtaja linjoilla. Me kuullaan Pasilta ja Mikalta lyhyet alustukset tässä aiheeseen. Sen jälkeen tarkoitus on keskittyä kysymyksiin ja vastauksiin. Eli tilaisuuden agenda muokkautuu pitkälti sen mukaan, mitä kysymyksiä teillä on mielessänne. Asiantuntijat vastaavat sitten ja kommentoivat näitä. Ihan lyhyt yhteenveto tilanteesta tällä hetkellä. Me ollaan nähty aika voimakkaita markkinavaikutuksia. Öljy tänään noussut $110. Tämä on korkein taso vuoden 2014 jälkeen. Rupla on tällä viikolla heikentynyt lähes 35% ja on nyt ennätys alhaalla. Eli markkinat on reagoineet tähän traagiseen tilanteeseen kyllä voimakkaasti. Tänään on myöskin iltapäivällä tullut sitten virallisesti voimaan Euroopan unionin puolelta tämä SWIFT. Sulkemispäätös, eli EU on määrännyt 7 pankkia, joiden osalta tämä SWIFT suljetaan. Siellä on VTB, eli Venäjän toiseksi suurin pankki, Bankat Krittie, Novikon Bank, Prosviest Bank, Bank Rassia, Sovkon Bank ja sitten Nesekonom Bank, VEB. Tämän lisäksi on syytä huomioida, ja meidän asiantuntijat varmasti kommentoikin, että meillä on sitten runsas määrä muita finanssisektorin pakotteita, jotka myöskin vaikuttavat varmasti maksuliikenteen sujuvuuteen. Tällä hetkellä, mitä on itse tannut tiedustelu pankkisektorilta, niin vielä meillä tannut, niin maksuliikenne kyllä toimii, ja seurataan tilannetta siltä osin. Sen lisäksi me ollaan nyt sitten kuultu viime päivinä myöskin Venäjän vastatoimista tai Venäjän toimenpiteistä. He ensinnäkin asettivat omille yrityksilleen tai Venäjältä toimivilla vientiyrityksille tämmöisen rajoitteen, että vuoden alusta lähtien kaikista valuuttatuloista, mitä on kerrytetty, niin pitää 80% myydä niistä valuutoista rupliksi. Ja sitten toinen ulkomaisiin investoreihin suuntautuva toimenpide eilen oli, jonka pääministeri kertoi, josta asetus tehtiin, on se, että tällä hetkellä on kielto näille ulkomaisten investointien omaisuuden realisoinneille. Lisää varmasti näitä toimia on tulossa ja seuraamme niitä erikseen ja niiden vaikutuksia. Sen verran vielä käytännön asioista, että tilaisuus järjestetään tosiaan tämmöisessä Teams Live-alustalla. Se tarkoittaa sitä, että te voitte tuota chatin kautta lähettää puhujille ja meille kysymyksiä, kommentteja. Ne eivät näy koko yleisölle, vaan ne näkyvät ainoastaan meille puhujille. Sieltä me poimitaan ja kommentoidaan, vastaillaan kysymyksiin tai puhuen täältä. Tiedoksi myös, että tämä tilaisuus tallennetaan ja tämä tallenne tullaan toimittamaan teille, eli sitä on sitten mahdollista tarkastella ja katsella myöskin jälkikäteen. Tämä pidemmittä puheitta toivotan vielä kaikki tervetulleiksi ja toivotan informatiivista tilaisuutta ja päästän Pasi Miettisen Suomen Pankista ääneen. Ole hyvä. Minä voisin antaa puheenvuoron ensin kollegalle Mika Linnalle, hänellä on materiaali siellä mukana, niin näytetään ekana sille, minä voisin kommentoida. Selvä. Mika. Joo, kiitos. Nyt katson, että näkyykö aineisto. Aineisto näkyy. Ainakin. Oikein hyvä. Joo, ihan lyhyesti muutama slaidi tästä aiheesta, eli näistä venäläispankkien irtikytkennän vaikutuksista, josta nyt sitten vihdoin se asetus saatiin ulos. Ja niin kuin sanottu, niin tämä tilanne on tähänkin saakka elänyt aika nopeasti ja elää todennäköisesti edelleenkin, eli katsotaan, että kuinka kauan nyt sitten näiden tietojen valossa päästään eteenpäin.
Ihan lyhyesti tämä Swift on ollut paljon julkisuudessa ja varmaan näissä ei kauhean paljon teille uutta ole, mutta tässä on hyvä, puhutaan usein maksujärjestelmästä, mutta pohjimmiltaan kyse on tietoverkko, jossa ei liiku oikeastaan rahaa, vaan enemmänkin tämmöisiä pankkien välisiä maksuvääräyksiä pankkien välillä. Ja noin luvut tuossa nyt antaa hiukan kuvaa siitä niin, että kyse on todellakin maailmantalouden kannalta hyvin tärkeästä järjestelmästä, ei suinkaan ainoasta järjestelmästä, jolla maksuja välitetään, mutta kuitenkin tämmöinen, taitaa olla ainoa globaali verkosto toistaiseksi ainakin, jolla näitä maksuja ja maksumääräystietoja välitetään. Ajatuksena on oikeastaan SWIFT-järjestelmästä, kullakin pankilla on tämmöinen niin sanottu tunnistekoodi, BIG-koodi, joka toimii pankin osoitteena vähän samalla tavalla kuin meillä kansallisesti toimii nämä IBAN-tilinumerot sitten, että nämä maksun tai se osapuolet pystytään näiden koodien kautta tuntemaan. Ja jos tämä ulkopuolelle suljetaan tämä pankki, niin se tarkoittaa silloin sitä, niin että sen pankin lähtevät ja saapuvat maksut SWIFTin kautta estyy. Nämä SWIFT-pakotteet oikeastaan, niin tästä varmaan Pasi osaa tarkemmin tarvittaessa kuvata, mutta mä luulen, että se ei ole kauhean relevantti, että miten se nyt tehdään, että poistetaanko ne vai jäädytetäänkö nämä tämän kyseisen pankin nämä VIK-tunnisteet, mutta joka tapauksessa tarkoittaa sitä niin, että tämä niin kuin kytketään irti tästä verkosta ja silloin näiden maksumääräysten lähetys ja vastaanotto estyy ja muidenkin verkon kautta välitettäviä viestiä. Tämä tarkoittaa myös sitä niin, ja tämä ehkä viittaa siihen niin sanottuun ydinoptioon, mitä on ollut julkisuudessa, että kun pakotteethan ei suinkaan kiellä kaikkea maksuliikettä. Itse asiassa, jos katsotaan niin ulkomaankaupan volyymeihin, niin valtaosa maksuista Suomen ja Venäjän välillä on sellaisia, jotka ei kuuluisi lainkaan näiden pakotteiden piiriin, mutta tämmöisessä tilanteessa, jos pankki lasitetaan tai pistetään tässä SWIFT-sulun piiriin, niin se tarkoittaa sitä niin, että kaikki maksut SWIFTin kautta estyy. Tätä voidaan yrittää kiertää erinäköisin konstein, koska kyse on kuitenkin viestiverkosta. Sieltä voi käyttää näitä vanhoja faksia, puhelinta, sähköpostia, tämän tyyppisiä konsteja. On tietenkin periaatteessa mahdollista, että se venäläinen asiakas yrittää hankkiutua sellaisen pankin asiakkaaksi, joka ei ole tämän SWIFT-sulun piirissä. Tai sitten joissain tilanteissa on esimerkiksi alkuviikosta nähtiin rajua hyppäystä noiden virtuaalivaluuttojen käytön osalta, mutta tästä alkaa olla aika lailla vankkaa yksimielisyyttä siitä, että nämä virtuaalivaluutat ei tähän tilanteeseen tule Venäjälle olemaan ratkaisu, minkä lisäksi tietysti on niin, että jos se itse transaktio kuuluu pakotteiden piiriin, niin silloin se virtuaalivaluutta ei tuo mitään ratkaisua tähän näin. Jos katsotaan näitä mittasuhteita, niin Iranin kohdalla silloin, oliko se 2012, Petri oli silloin niissä kuvioissa aktiivisesti mukana, silloinhan koko Iran suljettiin, tai kaikki iranilaiset pankit suljettiin SWIFTin ulkopuolelle, ja siellä ne mediatietojen mukaan ne vaikutukset on ollut noin, että ne on puolet öljytuloista ja noin kolmannes vientituloista olisi häipynyt tämän toimenpiteen seurauksena. Eli tämä tarkoittaa sitä niin, että ei tämä nyt ihan niin kuin nollaan vienyt Iranin osalta tätä kauppavolyymiä, mutta totta kai haittaisi merkittävästi. Ja niin kuin me ollaan mediasta nähty, niin kyllä paljon on tapahtunut Venäjällä, että siellä on valuuttapakoa, esimerkiksi Sberbank on ilmoittanut sulkevansa kaikki eurooppalaiset tytärpankkinsa ja muutenkin venäläispankit on vetäytymässä ilmeisesti EU-markkinoilta. Eli kyllä se merkittävä on. Tuossa tuo lista, minkä Petri kävikin jo läpi, tämä on aamulla laitettu nuo nimet ja näyttää olevan samat kuin mitkä siihen lopulliseen asetukseen sitten tuli. Eli Sberbank ja Gazprom Bank on merkittäviä nimenomaan kaasu- ja öljykaupan osalta ymmärtääkseni, niin sen takia ilmeisesti tässä vaiheessa ne haluttiin sitten jättää niin näiden SWIFT-pakotteiden ulkopuolelle. Ja käytännössä, niin kuin todettu toi noin, että se estää kaikki lähtevät ja saapuvat maksut SWIFTin kautta. Mutta hyvä muistaa, että se, että pankki ei ole SWIFT-pakotteiden piirissä, niin ei tietenkään vapauta näistä muista pakotevaatimuksista, joita on tuonne yritetty tuohon laatikkoon niin kuin listata. Eli siellä on toisaalta nämä EU:n pakotejärjestelmät, joissa on sektoripakotteita finanssialan osalta, ja niin varmaan tämä SWIFTkin tullaan sitten luettelemaan, mutta siellä on lukuisia muita sektoripakotteita. On henkilöpakotteita ja sitten näitä aluepakotteita, plus sitten nämä kansalliset pakotejärjestelmät, Yhdysvallat, Britannia, Sveitsi, Japani, joista erityisesti Yhdysvallat on merkittävä, mutta näiden muidenkin osalta täytyy yksittäistapauksessa joskus arvioida sitten sitä niin, että onko kuitenkin nämä otettava huomioon.
Venäjän sisäisiin maksuihin tällä ei pitäisi olla välitöntä vaikutusta. Venäjällä on oma kansallinen maksujärjestelmä ja sen sisällä maksujen pitäisi toimia. Heillä on myös oma kansallinen maksukortti, joka mahdollistaa näiden maksujen toteuttamisen. Mutta niin kuin tuossa totesin, sitten on kuitenkin niin kuin arvioitava nämä kansalliset pakotteet. Sitten erityisesti nämä henkilöpakotteiden laajennukset tulee todennäköisesti tarkoittamaan sitä niin, että näiden yritysten taustaselvitykset vaatii aikaa. Eli sinne on tulee erittäin paljon uusia henkilöitä. Ja pankeilla on joka tapauksessa velvoitteet, erittäin laajat velvoitteet selvittää se, että ketä sieltä niin kuin yrityksen taustalta löytyy. Ja jos sieltä löytyy kiellettyjä henkilöitä ja heidän omistuksensa ylittää tietyt rajat, niin silloin sitä toimeksmaksua ei pystytä toteuttamaan. Ja pidetään nyt vähintään mahdollisena, jopa ehkä todennäköisenä sitä, niin että tämä Venäjän maksuliike hidastuisi yleisesti. Nimenomaan ehkä sanotaan Suomesta Venäjän päin ja Venäjältä ehkä Suomeen tuleva maksuliike. Riippuu varmaan myös siitä niin, että miten ylipäätään se maksuliikkeen volyymi tulee kehittymään. Että jos se putoaa rajusti, niin voi olla, että tämä hidastuminen ei jää niin pysyväksi tai näkyväksi, mutta tosiaan nämä taustaselvitykset tulee viemään paljon aikaa. Ja tässä on tärkeää nyt nähdä se, että sen sijaan, että nyt niin kuin asiakkaiden ja pankkien pitäisi pelata yhteen tässä kuviossa, koska asiakas on kuitenkin niin kuin pankeille monissa tapauksissa ensisijainen tiedon lähde siitä, kenen kanssa tehdään kauppaa ja mistä tässä transaktiossa on kyse ja muuta. Ja siinä on ihan turha sitten, että jos se välit tulehtuu, niin silloin se asia ei tule etenemään oikeastaan minnekään. Tässä nyt tämmöinen läpijuoksu näistä asioista, mutta jatketaan näistä tarkemmin sitten. Kiitos. Kiitos Mika. Hyvä intro aiheeseen. Sitten otetaan Pasi Miettinen Suomen Pankista kommenttipuheenvuoro tähän. Joo, kiitos. Mika tuossa aika hyvin sanoi kaikkia, tyhjensi jo oikeastaan tässä tämän pajatson, että ei sinällään oikeastaan mitään lisäämistä varsinaiseen aiheeseen ole, mutta ehkä voi korostaa sitä vielä, että nimenomaan nämä pakotteet ei suoranaisesti koske suomalaisia maksujärjestelmiä, että nämä meidän järjestelmät toimivat täällä ihan normaalisti, että ne on ainoastaan sitten nämä niin sanotut kirjanvaihtajapankkimaksut siellä sitten valuuttamääräiset maksut nimenomaan Venäjälle, joissa voi sitä hitautta olla. Ja osa tosiaankin toimii kuten normaalisti, mutta kannattaa olla nimenomaan yhteydessä oman tilipankkiin ja maksuliikepankkiin, josta saa sitten hyvää tietoa asiasta. He saavat myös muun muassa Swiftiltä sitten aina tiedot näistä pankeista, jotka sinne mahdollisesti myöhemminkin sitten lisätään. Ja sitten ehkä tuommoinen aasinsiltana, että vastapakotteita edelleenkään ei ole Venäjältä ilmeisestikään tullut, ei ole kukaan kuullut, että minkälaista sieltä voisi tulla. Muutakin vaikuttamiskeinoa on, että kannattaa erityisesti tietoturvaa nyt näissä tällä hetkellä panostaa ja yleensäkin poikkeusolot lisää kybervaikuttamisen uhkia. Ja oliko viime viikon perjantaina suojelupoliisi ja kyberturvakeskus julkaisivat tiedotteita kybervaikuttamisen uhista, mitä ne voivat olla yrityksiä kohtaan, palveluestohyökkäyksiä, haittaohjelmia tai tietojen kalasteluja. Ja myöskään mikään tietoverkon kautta tuleva vakoilukaan ei ole poissuljettua. Eli ihan kannattaa mennä yrityksessä ihan yksilötasolla ja hyvät käytänteet nostaa esille jälleen kerran, että Suomessahan perinteisesti erityisesti rahoitusalalla on kyberkypsyys varsin hyvä ollut, ettei he ovat niin kuin huoltovarmuuden kannalta niin kuin hyvässä mallissaan. Mutta kaikkeen ei tietysti voi varautua, että siellä on ollut, mitä nyt on uutisoitu, niin eräs Suomessa toimiva pankki nyt joutui palveluestohyökkäyksen kohteeksi ja se aiheutti hitautta. Niin nämä voi olla sellaisia tietynlaisia vastatoimia, joita voi tulla ihan valtiolliselta taholta tai sitten ihan muualtakin, että esimerkiksi eilistä ei tiedä, että onko se ihan normaali verkkorikollisuus vai mistä se johtuva. Ja sitten ehkä vielä lopuksi voi mainita sitä, että jos tässä tilanne eskaloituu ja joudutaan johonkin vaihtoehtoisiin käytänteihin, niin aina kannattaa tunnistaa vastapuoli, kenen kanssa toimii. Kiinnitetään siihen huomiota. Kiitoksia Pasi.
Kiitoksia Pasi tästä kommenttipuheenvuorosta ja mennään sitten jatketaan tässä kysymysvastaussessiolla ja totean vaan tähän vielä noin saatteeksi, että tosiaan maksuvälitys vielä toimii verrattain kohtuullisesti, mutta maksujen välityksessä on havaittavissa selkeää hidastumista, koska pankit joutuu olemaan, niin myöskin välittäjäpankit, jotka on siinä välissä usein mukana, niin erittäin tarkkoja näiden vastapuolien analyysin ja niin kuin tämän osin, että se hidastaa tätä maksun välitystä kyllä tämä pakotemaailma, kun se elää koko ajan. Mä voisin tuosta korkata niin kuin sen verran ensimmäisen yhden kysymyksen, että tuossa puhuttiin, että miten onnistuu tämä SWIFTin korvaaminen faksilla, puhelimella, sähköpostilla, johon mikä voi täydentää, mutta varmasti se onnistuu, mutta kyllähän se on niin kuin kallista, hidasta ja se on niin kuin siinä ei ole yhtä turvattua yhteystä kuin SWIFTistä, eli ei sillä niin kuin valtavia massoja varmaankaan liikutella, mutta joitakin niin kuin maksuvälityksiä. Mutta hei, nyt annan Mikalle puheenvuoron ja voit täydentää tätä asiaa, jonka mainitsin. Ja sitten täällä on myöskin mainittu, jos pystyt spekuloimaan, täällä on kysymys, että miksi Sberbank ei ole listoilla, ja ehkä voisit ottaa siihen, että Sberbank on joillakin muilla listoilla kuin tällä SWIFT, että mitä on se Sberbankin rooli, joka on Venäjän suurin pankki, ja sitten, että miten koet niin kuin Suomesta katsottuna sen, että jos niin kuin asiakkaat miettivät näitä pankinvaihtoja Venäjällä, niin miten se mahdollistaa sitten maksuvälitystä, ja miten yksinkertaisesti se on. Ole hyvä, Mika. Kiitos. Tulevaisuuden ennustaminen on pirun hankalaa näissä olosuhteissa valitettavasti. Et jos tuosta viimeisestä aloittaa, niin varmaan nyt tällä hetkellä semmoinen pankki, joka ei ole täällä SWIFT-sulun piirissä ja jolla on sitten kenties Suomessa luontevaa, esimerkiksi sillä omalla pankillaan luonteva yhteys siihen, niin se voisi olla semmoinen kanava käyttää. Mutta toisaalta, niin kuin sanottu, niin näitä pakotteita on tullut hyvin nopealla tahdilla ja todennäköisesti tässä nyt tavallaan tämä pakoteriski roikkuu kaikkien venäläisten pankkien niskassa. Eli jos tilanne huononee tästä entisestään, niin tietysti vaarana on se, että nyt se uuskin pankki, mikä löydettiin, niin hetken päästä on niiden niin kuin pakotteiden piirissä. Eli ei tähän oikeastaan niin kuin suoraa vastausta. Ja tietysti se on niin, että pankin vaihtaminenkin on niin kuin aika raskas operaatio. Se on Suomessa sitä ja se varmasti on Venäjällä sitä myös. Eli se täytyy tapauskohtaisesti katsoa, että miten se niin kuin ne tapahtuu. Ja sitten tämä Sberbankin osalta, niin todennäköisesti kyse on siitä niin, että näiden ylipäätään tätä SWIFT-sulkuun päädyttiin, niin sehän oli aika iso poliittinen vääntö. Siitä oli risteäviä näkymiä Euroopassa. Siellä oli aika vahvasti ilmeisesti Saksa, Itävalta, Italia, Ranska, tämmöiset maat, joilla on niin kuin merkittävää altistusta tuolle markkinalle ja ovat siellä olleet aktiivisesti. Suomalaispankilla tämmöistä tilannetta ei ole, eli varmaan siellä on taustalla. Varmaan nyt halu kuitenkin niin kuin yrittää pitää tämä esimerkiksi maakaasun liikkuminen käynnissä niin pitkään kuin mahdollista ja niin kauan kuin tämä talvikausi jatkaa. Et nämä on ehkä semmoisia. Ja sitten oli vielä joku kolmas kysymys. Se oli siitä Sberbankista. Niin sä voit Mika ottaa tähän samaan. Täällä on myöskin niin kuin toinen kysymys, joka sivuaa. Eli kertoisitko tarkemmin, että mitkä ovat muiden pankkisektoripakotteiden kuin SWIFTin käytännön vaikutukset. Ja tässä oli sitten myöskin kysymys tästä Sberbankista, että mikä heidän asema on, kun he ovat tässä SWIFT-sulkulistalla. Joo, tämä on erittäin laaja kokonaisuus. Eli meillähän on ollut osa niistä pakotteista, siis ne pakotteet, mitkä on 2014 ja sen jälkeen asetettu, niin ne on voimassa. Ne vaikuttaa edelleen siellä pohjalla. Sitten meillä on nämä uudet pakotteet, mitä on tullut. Sitten meillä on Yhdysvaltain pakotteet ja osittain meillä on valitettavasti on vielä se tilanne olemassa, että me niin kuin joudutaan niin kuin analysoimaan ja käymään sitä kokonaistilannetta läpi. Eli tässä varmaan menee niin kuin jonkun aikaa ennen kuin pystytään ihan suoraan kertomaan, mutta kyllä niin kuin sanottu, niin vähintään tämä tulee todennäköisesti tarkoittaa sitä niin, että se maksaminen muuttuu työläämmäksi ja se maksaminen muuttuu todennäköisesti hitaammaksi, nimenomaan silloin, kun ei puhuta tässä niin kuin Euroopan sisällä tapahtuvista maksusta, vaan nimenomaan näitä Venäjälle suuntautuvia maksuja. Se jää nyt nähtäväksi, että mikä se todellinen tai se lopputulos on, mutta tätä mä vähän pelkään. Sitten on tietysti myös se tilanne olemassa, että ilmeisesti jotain tämmöisiä
merkkejä on nähty siitä niin, että jotkut pankit harkitsevat hyvin vakavasti sitä niin, että haluavatko he olla ylipäätään missään tekemistä Venäjälle suuntautuvien maksujen kanssa. Eli tekevät sitten tämmöisen liikkeen, että kun kerran kyse on semmoista riskistä, jota he ei pysty oikein ymmärtämään, he ei pysty niin kuin arvioimaan eikä he pysty oikein hallitsemaan, niin sitten päädytään tällaisiin niin kuin äärimmäisiin vaihtoehtoihin. Meidän mielestä tämä on äärimmäinen teko. Se on tietysti niin kuin ihan niin kuin mahdollinen vaihtoehto, mutta toivotaan, että kuitenkin niin kuin yritettäisiin pitää tämä maksuliike niin pitkään käynnissä, kun se vaan suinkin on mahdollista, koska kyllä kuitenkin niin kuin jossain vaiheessa koittaa se aika, että tilanne alkaa tasaantua ja sit myös se, että suomalaisilla kuitenkin pankkisektorilla ei hirvittävän isoja investointeja ole, siltä on Suomessa toimivat pankit on aika lailla vetäytyneet, mutta siellä on muuten niin kuin erittäin suuria teollisuusyrityksiä ja toimijoita, joilla on isoja sijoituksia siellä, ja olisi tärkeää, että niitä sitten päästäisiin joko ylläpitämään tai sitten purkamaan hallitusti. Kiitos. Hyvä, kiitos Mika. Niin kuin käsitys siis se, että meilläkin on, ja me voitaisiin jakaa se sinne yleisölle linkki sinne EK:n pakotesivustolle, jossa sitten taas on vuorostaan linkkejä sekä EU:n että Yhdysvaltain että Britannian niin kuin virallisille pakotesivustoille. Ja siellä kun ajatellaan esimerkiksi Yhdysvaltain pankkisektorin pakotteita, joissa niin kuin osa näistä asetetuista pakotteista puuttuu siihen, että niin kuin se käytännössä katkaisee dollarin määräisen maksuliikenteen joltakin pankeilta, niin niidenkin pankkien kohdalla korjaa, mikä jos on väärässä, vaikka ne olisi tässä Swiftissä, niin saattaa myös eurooppalaisen pankkisektorin kohdalla olla ongelmia toimia käytännössä, vaikka Swift olisikin toiminnassa. Eli sieltä löytyy pankkilistoja, Yhdysvaltain pakotteet finanssisektorilla vaikuttaa kyllä voimakkaasti sitten eurooppalaispankkeihinkin. Onko mikä näin? Kyllä se on, että siinä on iso riski, että siis Yhdysvaltain pakotteilla ei ole muodollista asemaa Suomen lainsäädännössä, mutta tosiasiallisesti pankki käytännössä, jos kansainvälisesti toimii, niin on pakko olla niissä mukana. Muuten vaarana on se, että päätyy täsmälleen sille samalle listalle, missä Sberbank esimerkiksi tällä hetkellä on, tai monet muut venäläiset pankit. Eli käytännössä ajautuu tämän niin kuin dollaripohjaisen maksuliikkeen, ulkomaankaupan ja sitten kansainvälisten näiden kirjeenvaihto- ja pankkiverkostojen ulkopuolelle. Kyllä. Ja mä ottaisin itse asiassa tähän väliin. Meillä on Jaana Rekolainen, suomalais-venäläisen kauppakamarin toimitusjohtaja, myöskin täällä meidän puhujalinjoilla. Ja kun me nyt ajatellaan tätä tärkeyttä tässä tilanteessa, että niin kun tämä niin sanottu know your customer, tunne asiakkaasi, ja myöskin SVKK pystyy niin kun tässä määrätyllä tavalla auttamaan, niin mä antaisin Jaanalle puheenvuoron. Mä lisäisin vielä Jaanalle tässä, että meillä on täällä yksi kysymys tästä eilen tehdystä asetuksesta koskien näitä ulkomaisia investointeja ja näiden exittien ja niin kuin omaisuuden realisoimisen esteitä siinä kohdin. Me ei varmaan tunneta ihan yksityiskohtaisesti vielä sitä asetusta, mutta täällä on kysytty, että onko suomalaisen yhtiön varojen kotiuttaminen venäläisessä tytäryhtiössä eilisellä asetuksella on kielletty, kyseessä osingot tai sitten emoyhtiölainan pääomat ja korot, euromääräiset maksut. Käsitykseni mukaan lähtökohtaisesti ei, vaan se niin kuin tämmöiseen exittiin liittyvä omaisuuden realisointi on tässä, mutta Jaana voi täydentää ja ottaa tuon ensimmäisen kysymyksen mahdollisuuksien mukaan myöskin. Joo, kiitos Petri. Ja tosiaan meillä on tehty yhteistyössä nyt näitä tilaisuuksia EK:n kanssa, ja tuossa meidän aamutilaisuudessa tuli paljon kysymyksiä tästä, että kuinka yritys voi sitten tunnistaa sen venäläisen kauppakumppaninsa. Ja siinä meidän maksuton yritysneuvonta voi ainakin tiettyyn rajan saakka auttaa. Me voidaan käyttää niitä venäläisiä avoimia lähteitä ja yritysrekistereitä ja sieltä saatavan tiedon varassa etsiä niitä omistussuhteita. Meillä ei ole käytössä mitään tällaista muuta työkalua siihen, mutta on kyllä resursseja tehdä tämän tyyppisiä hakuja ja olla avuksi. Sitten tähän toiseen kysymykseen tästä Venäjän vastatoimista ja näistä exit-kielloista, niin nämä on ollut vasta luonnosasteella nämä määräykset ja ukaasit,
Ja tänään on yritetty sitä tosiaan vähän pidemmälle selvitellä. Hankaluutena tällä hetkellä on se, että noin monet Venäjän hallinnon sivut ovat olleet nurin, niin ei ole päästy ihan kaikkiin niin kuin asiakirjojen juureen saakka sitten, mutta tosiaan niin myöskin on kielletty arvopapereiden osinkojen ja korkojen maksu ulkomaalaisille tileille, ja tuossa aamulla pohdittiin esimerkiksi sitä, että onko esimerkiksi kiinteistöjen myynti kielletty ja kyllä näin on, että esimerkiksi tämä tulisi koskemaan myöskin ulkomaalaisten omistuksessa olevia kiinteistöjä. Tässä tämä tytäryhtiön ja emoyhtiön välinen maksuliikenne tai varojen kotiutus, niin sitä täytyy vielä selvitellä, että mikä on tämä tulkinta ja mikä tulee olemaan se käytäntö. Kiitos Jaana, ja tässä seuraavaksi tässä on kysytty esimerkiksi sitä, että miten niin kuin näiden pankkien filiaalit Euroopassa, niin kuin me on nähty Euroopassa tai sittenpä vaikkapa niin kuin Kazakstanissa, jonka omistaa venäläinen pankki, miten nämä voi toimia. Tässä on nähty nyt niin kuin ihan tänään, että ja viime päivinä, että esimerkiksi Sberbank on luopunut toiminnoistaan Euroopassa johtuen niin kuin näistä toimista. Mutta niin kuin miten tässä SWIFTin sulkeminen, niin täällä on kysymys, että koskeeko se pelkästään näitä Venäjällä olevia pankkeja vai myöskin heidän sitten niin kuin erinäisiä filiaalejaan tai tytärpankkeja. Kuka haluaa ottaa, ja sitten mä annan myöskin Pasille tannon, jos olet ehtinyt silmäillä kysymys palstaa, niin voit sieltä poimia kommenteille. Haluatko Mika ottaa nämä filiaalit? No joo, mä näistä filiaaleista voisi sen verran, että nyt pitäisi katsoa aika tarkkaan se, että mitä siellä asetuksen tekstissä sitten sanotaan. Että se, että nyt Sberbank esimerkiksi on niitä jo sulkenut niin omia filiaalejaan, sehän liittyy sitten enemmän siihen, että Euroopan keskuspankki tuli ulos ja totesi, että alkaa olla niin kuin talletuspaon ja muun takia niin kuin vakavaraisuus siinä kohdassa. Mutta ymmärtäisin kuitenkin niin, että kyllä kai niin kuin, uskoisin niin, että tämä on niin kuin koko konserni koskeva, koska muutenhan se mahdollistaisi sit sen, että konsernin sisällä pystyttäisiin tekemään niin kuin toimenpiteitä, joilla kierrettäisiin tätä, näitä, jos nimenomaan SWIFTistä nyt puhutaan, niin näitä estoja. Mutta tämä on nyt sellainen asia, nyt lonkalta puhuminen on vähän vaarallista, niin täytyy selvittää ja muuta, mutta todennäköisesti sitä löytyy kyllä aika yksiselitteinen vastaus jostain. Otappa Mika vielä tuossa oli, kun puhuttiin näistä esimerkiksi Sberbankista ja näistä dollarirajoituksista, mutta että niin kuin miten näillä Yhdysvaltain pakotelistoilla olevilla OFACin, Yhdysvaltain valtiovarainministeriön viraston pakotelistoilla olevilla pankeilla, niin kun puhutaan dollarimaksuliikenteestä, mutta miten se vaikuttaa rupla- ja euromääräiseen maksuliikenteeseen näiden pankkien kohdalla? No se ei varmaan, jos se on ihan puhtaasti rupla- ja euromäärästä, niin se ei välttämättä suoraan siihen vaikuta. Toki sitten niin, että vähän riippuen siitä, miten jos siellä on joku tämmöinen niin sanottu US Nexus, eli liittymä sinne Yhdysvaltoihin, niin sitten varmaan OFACkin lähtee niin kuin heräämään siinä. Ja miten se on sitten muotoiltu, niin se voi tarkoittaa kuitenkin sit sitä niin, että se tulee just nimenomaan näiden niin kuin toissijaisten pakotteiden kautta. Eli se, että Yhdysvallat lähtee siitä liikkeelle, että jos teet heidän vihollistensa kanssa kauppaa, niin kuin heidän terminologiassaan, nyt Venäjä on heidän vihollisensa, niin sen kun teet, mutta sitten et tee mitään kauppaa Yhdysvaltojen kanssa. Eli se saattaa niin kuin toissijaisten pakotteiden kautta tarkoittaa sitä niin, että tämä pankki, joka käy sitten sitä euro- tai rupla-liikennettä tämän listalla olevan tahon kanssa, niin päätyy itse näille niin kuin OFACin listalle ja joutuu sitten sitä kautta niin kuin ongelmiin. Kyllä, eli tämä varmasti varovaisuutta aiheuttaa niin kuin pankkien. Jos nimi on Yhdysvaltain OFACin listoilla, niin se voi monessa pankissa aiheuttaa suurta varovaisuutta tämän pankin
kanssa toimimisessa, niin kuin oikeastaan oli sitten valuutasta tai mistä vaan kysymys, ja sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa. Onko Pasi, haluatko ottaa joitakin kommenteille täältä meidän kysymyspalstalta? Joo, ehkä tähän samaan liittyen, mistä puhuttiin, niin puhuttiin Kiinan maksujärjestelmästä tuosta, että voiko sitä kautta maksuja pyöräyttää, niin ainakin tähän asti Kiina on myöskin ollut aika lailla varovainen näiden US-pakotteiden kanssa, että ei ole paljon lähdetty niitä kiistämään, että se on ollut heidän linjansa, että pakotelistat on siellä myöskin noudatettu samalla tavalla mitä muuallakin, että virallista tietoa ei ole tullut, mutta oletus on näin, että vaikka Venäjän maksujärjestelmä on periaatteessa SIPS, heidän maksujärjestelmänsä kanssa se kelpoinen siihen, niin tämänhetkisen tiedon mukaan Kiina on varovainen. Kyllä, niin kuin sanottu, niin Kiina on vuodesta 2000, kiinalaiset suurpankit on vuodesta 2014 lähtien noudattanut näitä Yhdysvaltain pakotteita, ja niin kuin ensimmäiset merkit näyttää tosiaan siltä, että he jatkaa tällä tiellä, ja se on tietysti johtuu siitä, että mikäli he niitä rikkoisivat, niin heillä sitten oma pääsy dollarimarkkinoille katkeisi, ja tietysti Kiinan kytkös länteen, kaupallinen kytkös on siinä määrin voimakas, että he niin kuin tätä halua kokea. Täällä on kysymyksiä muun muassa liikkuvatko, tämä on hyvin pragmaattinen kysymys, liikkuvatko ruplamaksut normaalisti Venäjältä Suomeen? Kun ajatellaan, että toimitussopimuksen kautta maksut on ruplissa, ja jos osapuolet ja pankit eivät tässä tapauksessa ole pakotteiden piirissä. Onko Mikalla markkinatietoa jäsenistön osalta? En osaa tuohon, en tiedä, olisiko Pasilla tuohon niin kuin parempaa näkymää. Että sit tietysti niin kuin ruplamaksuus on hyvä muistaa se, että kurssit on tullut aika rajusti alas, että toivottavasti sinne pohjalle on sovittu, sit jos on saamapuolella, niin pohjalle on sovittu niin kuin joku muu valuutta, joka sitten konvertoidaan rupliksi tietyn päivän kurssiin ennen maksua. Ei ole myöskään tarkempaa tietoa, mutta oletus on, että ne, jotka ei ole pakotelistalla, ne edelleenkin toimivat, mutta saattaa olla edelleen hitautta. Juuri näin, samaa tukee oma tekemäni pankkisoittokierros tänään aamulla, että niin kun on pankkeja Suomessa, jossa niin kun toimii yhä sekä euromääräinen maksusiirto että sitten myöskin dollari, vaikka se on haastavampaa, mutta myöskin niin kun rupla ja siihen liittyvä valuuttakauppakin on niin kun toiminut. Ainakin vielä tänään aamupäivällä tilanne oli aivan tämä, eli lähtökohtaisesti kyllä, mutta kestää. Häiriöitä voi tulla, niihin kannattaa varautua. Ja ehkä mainintana tuolla oli kysymys, kauanko kestää tämä SWIFTin katkaiseminen, niin sehän ei ole myöskään tämmöinen ihan nopea toimenpide, että siinä on tietty siirtymäaika. En muista tarkalleen, oliko 10 päivää vai mikä, mutta... Tämä on hyvä kommentti, ja SWIFT, jos täytyy muistaa, että kun se on belgialainen pankkien omistama osuuskunta, niin he sitten käytännössä sen sulkee itse pankeilta, ja Venäjän valtio ei ole SWIFTin jäsen, vaan nämä yksittäiset pankit, joilta se suljetaan, ja SWIFT-osuuskunta on kyllä kommentoinut julkisuudessa jo, että he tulee noudattamaan näitä annettavia määräyksiä ja sulkemaan niin kuin nämä SWIFTit näiltä, mutta se varmasti ottaa määräajan, ja niin kuin Pasi tuossa kertoi. Joo, mä olin saavinani tuossa tiedon siitä niin, että se päättyisi 12.3. olisi niin kuin tavallaan se katkopäivä, mikä aika hyvin olisi justiinsa se tämä päivä plus 10 päivää. Mutta tämä kannattaa nyt tarkistaa, mutta siis tarkoittaa sitä niin, että ei tämä vielä niin kuin ole niin kuin huomisen eikä ylihuomisen asia, vaan niin kyllä tässä nyt kuitenkin jokunen päivä kuluu ennen kuin tämä on täysin voimassa. Kyllä, Mika, otatko muita kysymyksiä sieltä kommenteille? Meillä on hyvin runsas määrä kysymyksiä täällä palstalla, että niin kun valitettavasti ei pystytä ihan kaikkia niin varmaankaan tänään kattamaan, mutta totean sen verran väliin, että meillä on tarkoitus tällä viikolla myöskin tuottaa tämmöinen Q&A-dokumentti, joka julkaistaan kaikille avoimena verkossa Ekon sivuilla, ja
siihen tulemme sisällyttämään sitä keskeisiä kysymyksiä myöskin. Onko Mika siellä, pistääkö silmään kommentoitavia kysymyksiä? Joo, tässä oli ehkä näitä tavallaan niiden vaihtoehtojen hakemista ja että lähtikö pankit niitä hakemaan. Mä uskoisin siihen niin, että kuitenkin kun ajatellaan sitä niin, että jos suomalaisosapuolella on suomalainen Suomessa toimiva pankki täällä ja venäläisosapuolella on oma pankkinsa tuolla toisella puolella. Mä näkisin, että tässä varmaan kyllä on niin kuin enemmän niin kuin osapuolten itsensä tehtävä löytää nyt se vaihtoehtoinen maksukanava, että koska pankkien kannalta tähän tietysti aina liittyy niin kuin omat riskinsä. Se ei ole pelkästään nyt näihin pakotteisiin tai esimerkiksi asiakkaan tuntemiseen liittyvät velvoitteet, vaan ihan se, että monet pankit on, tai se, että SWIFT on saanut niin vahvan aseman, on se, että se on ollut edullinen, se on ollut tehokas ja se on ollut erittäin turvallinen kanava, niin kuin tuossa tuli esille. Ja just esimerkiksi näiden turvariskien takia, niin veikkaan, että aika monet suomalaiset pankit ovat varsin haluttomia lähtemään mihinkään tällaisiin niin kuin, puhelin- ja faksivirityksiin liikkeelle. Mutta tämä on nyt ihan tämmöistä mun omaa pohdintaa. Eli mä uskoisin niin, että en usko, että suomalaiset pankit ihan niin kuin oma-aloitteisesti lähtee nyt hakemaan näitä näin, vaan kyllä siinä täytyy sitten niin kuin osapuolten itsensä olla myös aktiivisia. Kyllä, ja todettakoon tähän tällainen kysymyksiä, että Venäjällä siis oman maan sisäiseen maksuvälitykseen liittyen on 2014 vuodesta lähtien rakentanut omaa järjestelmää, joka on aktivoitu myöskin, että Venäjän sisäinen maksuliikenne varmasti tulee toimimaan jatkossakin. Ottaisin täältä Pasille kysymyksen keskuspankkiirina. Pakotteiden asettaminen keskuspankille on harvinainen ja voimakas keino. Miten Venäjän keskuspankki konkreettisesti kärsii näistä asetetuista pakotteista tai toimista, jotka siis koskee ensisijaisesti Venäjän keskuspankin valuuttavarannon jäädyttämistä? No, jos sanotaan, että 600 miljardia on noin ollut se Venäjän keskuspankin valuuttavaranto, niin siitä eurojen ja dollarien osuus on, oliko 2020 mukaan noin puolet ja loput on kultaa ja esimerkiksi Kiinan juania, niin tiettyjä vaihtoehtoja heillä on sitten myydä kultaa ja juaneja, mutta kyllähän se koskee, että tämä on, ollaan puhuttu julkisuudesta niin sanotusta sotakassasta, niin kyllähän tämä lohkaisee siitä suuren osan ja ei varmaankaan helpota heidän tilannettaan se, että euroja taala ja monet muut länsivaluutat siitä puuttuu heidän valuuttavarannostaan tai sitä ei pystytä käyttämään. Joo, tämä tosiaan heikentää varmasti sitä niin kuin heidän keskuspankin kykyä niin kuin hidastaa sitä ruplan heikentymistä jatkossakin, kun vaikka he pyrkivät niin kuin tätä valuuttaa sitten saamaan muun muassa vientikauppaa tekeviltä yrityksiltä näillä uusilla säädöksillä. Täällä kysytään myöskin, että voiko Venäjällä oleva tytäryhtiö vielä siirtää ruplia suomalaiselle emoyhtiölle edellyttäen, että ei ole pakotteiden alaisia tahoja lähtökohtaisesti. No joo, tämä me äsken itse asiassa käsiteltiinkin. Ja sitten täällä on kysymys, että mitä valuuttaoperaatioita Venäjä on nyt kieltänyt vastatoimena. Jaanalle annan heads-upina, kun te olette seurannut. Ja itsekin olen toki vähän seurannut ja toki muutkin saa kommentoida. Olen saanut tiedon, että myös valuuttalainan takaisinmaksut venäläiseltä tyttäreltä suomalaiselle emolle on kielletty tänään. Joo, no nopeana kommenttina se, mitä me on selvitetty, niin Venäjä on kieltänyt Venäjän kansalaisia ja yrityksiä siirtämästä ulkomaista valuuttaa Venäjältä ulkomaisille tileilleen. Kielto koskee myös lainojen myöntämistä residenteiltä ei-residentille. Sitten samoin ulkomaisen valuutan tai rahoitusinstrumenttien vieminen pois maasta, yli 10 000 dollaria vastaava summa. Kielto koskee myös ruplamääräisten lainojen ja luottojen myöntämistä residenteiltä epäystävällisistä maista tuleville kansalaisille sekä toimit, jotka liittyvät arvopapereiden ja kiinteistöjen hankintaan. Ja tässä kohdassa siis myöskin Suomi on epäystävällinen maa. Ja sitten tosiaan tämä on kielletty arvopapereiden osinkojen ja korkojen maksu ulkomaalaisille tileille. Tässä ainakin nämä. Mainitsitko Jaana sen ensimmäinen 1.22
siitä lähtien tämä 80%. Se tuli tuossa varmaan jo siinä aiemmassa vastauksessa niin. Tosiaan, että kaikkien vientiyritysten täytyy takautuvasti vuoden alusta kotiuttaa 80% vientituloistaan ruplina tai siis ostaa ruplia niille. Kyllä, eli nämä on ihan ne niin kuin presidentin asetuksella tehdyt niin kuin voimassa olevat, jotka meillä on tiedossa ja suomalais-venäläisen kauppakamarilla on tiedossa, että ihan suoraan niin kuin tähän kysymykseen liittyen niin ei ainakaan niin kuin voimassa olevaa asetusta meidän tiedossa ole vielä, mutta voi olla valmisteilla. Emme tiedä. Onko siellä, kysyn Mikalta ja Pasilta, että ottaako Mika, onko siellä kysymyksiä, joita kommentoit? Joo, katsotaas. Täällä vähän pohditaan sitä vinkkejä siitä, mitä pankkeja kannattaisi käyttää, kun ilmeisesti myös Raiffeisen harkitsemassa poistumista Venäjälle. Tämä on varmaan nyt semmoinen ihan tärkeä kysymys, tai $1,000 kysymys, mutta tai $10,000 kysymys, mutta en tuohon tosiaan tarkemmin nyt osaa sanoa, että tällä hetkellä nyt varmaan niin kuin sellaiset pankit, jotka nyt eivät ainakaan ole tuossa SWIFT-blokin piirissä, ja joilla nyt ei sitten selkeästi, jotka ei muuten ole löydy sieltä pakotelistolta, että niitä nyt Venäjältä löytyy, mutta tietenkin sitten taas täytyy arvioida kanssa tämä kannattavuus ja taustat, että varmaan nyt Raiffeisen on tietysti joutuvat tässä tilanteessa tekemään varmaan erittäin huolellista punnintaa ja pohdintaa siitä niin, että onko edellytyksiä jatkaa ja missä laajuudessa Venäjän markkinoilla. Ranskalaisistahan siellä on, muista mikä joku näistä suurista pankeista oli Société Générale'n omistuksessa, eli siellä on niin kuin vahvaa läntistä mukana, mutta toisaalta niin on vaikea niin kuin ennakoida. En tiedä, olisiko Pasilla tähän joku kristallipallo siellä käydessä. Ei ole yhtään sen parempaa kristallipalloa, että mitkä sieltä esimerkiksi länsimaisten pankkityteryhtiöistä jää sinne, mutta siellä oli, muistaakseni italialaisista isoista oli Unicredit ja sitten taisi olla jopa Jenkki ja Citibankkikin siellä vielä läsnä, mutta tämä voisi olla ehkä tilipankin kanssa voi keskustella siitä, että onko heillä näkymää siitä, että ovatko keskustelleet sitten pankkikumppaneitensa kanssa aiheesta. Joo, ja tähän jos Pasin, niin kuin näitä suuria pankkeja, länsimaisia vielä Unicredit, Credit Agricole omistaa Rosbankin ja sitten Citibank ja Raiffeisen on näitä niin kuin suurimpia länsimaisia toimijoita ja niin kuin tänään oman suomalaisen pankkikierroksen tuloksena täällä on myöskin kysymyksiä siitä, että miten, en tiedä, pystytkö Mika kommentoimaan tämmöistä, että miten todennäköisenä tai epätodennäköisenä pidät sitä, että niin kuin pohjoismaiset pankit lopettavat maksujen välittämisen Venäjälle tai Venäjältä, vaikka osapuolet eivät olisi pakotelistoilla esimerkiksi oman sisäisen riskienhallinnan takia, koska täällä on meillä chatissa myöskin kommentteja, että on myöskin yksittäisiä pankkeja, jotka ei välttämättä ole euromääräisiä maksuja enää välittäneet, vaikka osa pankeista niin kuin niitä välittää kyllä ihan sujuvasti. Kyllä mä pidän tätä ihan niin kuin todellisena skenaariona ja sitten tietysti on niin, että jokaisen pankin, minkä liikeyrityksen tahansa, niin tehtävänä on niin kuin pyrkiä varmistamaan se oman toiminnan sujuminen ja huolehtia, tehdä strategisia ratkaisuja, jotka on niin kuin omistajien ja asiakkaiden intressien mukaisia. Niin tässä tietysti niin kuin nimenomaan se, että tällä hetkellä toi Venäjän tilanne kehittyy niin valtavan nopeasti, että niin kuin tosiaan, jos ajatellaan, että 2-3 viikkoa sitten, niin se isoin puheenaihe oli siellä itärajalla liikkuva susilauma, ja nyt tällä hetkellä ollaan tässä. Niin tämä on niin kuin mennyt aivan valtavaa kyytiä eteenpäin, ja nyt en tiedä, ollaanko vieläkään niin kuin saavutettu niin kuin lakipistettä näiden pakotteiden osalta. Eli se saattaa edelleen tästä näin mutkistua ja näin, että kyllä mä oikeastaan pidän todennäköisenä, että
että yksittäiset toimijat tekevät näitä valintoja, mutta niin kauan kuitenkin, kun näitä palveluja on saatavana, niin se ei varmaan ole niin kuin tämmöinen koko markkinan laajuinen häiriö, mutta kyllä siitäkin kannattaa käydä ihan avointa keskustelua sen oman pankin kanssa, miten he näkevät tämän tilanteen kehittymisen ja näin, että onko tämä niin kuin semmoinen juttu, että pitääkö sen takia ruveta sitten tekemään niin kuin omia varautumistoimenpiteitä. Aivan, ja täällä on kysymyksiä tästä, niin kuin palaan vielä näihin länsimaisomisteisiin pankkeihin, mutta niin kuin oma tuntumani, kun on soitellut pankkeihin täällä, niin kyllä varmasti nämä länsimaiset pankit, suuret eurooppalaiset pankit, Citibank yhdysvaltalaisena pankkina on sitten ehkä niiden viimeisten joukossa, joista se välitys sitten päättyy, näin niin kuin voi ounastella. Täällä on mainittu, Mika, muistatko, tiedätkö, täällä on mainittu myöskin Alfa Bank, joka on ollut joillakin listoilla myöskin, ja joka on siis neljänneksi suurin pankki Venäjällä ja suurin yksityinen pankki. Muistatko, millä listalla Alfa Bank on ja miten se on vaikuttanut, tai miten se mahdollisesti vaikuttaa? Ja sitten tässä on samassa yhteydessä kysymys siitä, että selvennyksenä, että joko nyt on päällä Venäjän omat rajoitukset, että ei saa maksaa valuuttaa ulos. Tarkoittaako tämä siis sitä, että jos on Venäjältä euromääräisiä myyntisaamisia, niin niitä ei saa enää ulos. Tämän tyyppistä niin kuin rajoitusta ei nyt näiden asetusten piirissä, joita Jaana äsken kävi läpi, niin ei ole ainakaan vielä. Ja Mika, muistatko, tai Pasi, tai Jaana, muistatteko Alfa-Bankin osalta, että mitä pakotteita on voimassa? Se on varmasti monen suomalaisen vastapuolen asiakkaan käytössä oleva pankki myöskin. Mä en suorata kädeltä valitettavasti osaa sanoa, että kyllähän ne noita pakotelistoilta sitten selviää, mutta nyt tähän tilanteeseen en suorata kädeltä uskalla sanoa mitään. Valkoisen talon listalta se ainakin löytyy, mutta en muistakaan tarkalleen sitä sanamuotoa, mitä he siellä mainitsivat. Kyllä tässä voi todeta, että nämä linkit sinne Yhdysvaltain OFACin, valtiovarainministeriön alaisen viraston, joka näitä pakotteita siellä valvoo, niin löytyy sieltä EK:n Ukraina-sivulta myöskin, että sieltä voi tarkemmin tutkia. Sieltä löytyy varmasti pankkien osalta myöskin sitten kuvaukset siitä, että mitä nimenomaisia pakotteita kohdistuu mihinkin pankkeihin. Täällä on Tätä löytyy kysymys tuosta Valko-Venäjästä, että onko pakotteet levinneet Valko-Venäjälle, niin osittain kyllä, että niitä kohdistettiin 26. päivä ainakin henkilöpakotteina asevoimien edustajille. Ja sitten tiettävästi uusia pakotteita, jonkinlaisia sektoripakotteita ja henkilöpakotteita on tulossa myöskin sitten kenties tänään. Mutta tarkempaa tietoa niistä ainakaan minulla ei ole. Selvä. Ja täällä on myöskin kysymys, että onko todennäköistä, että SWIFT-sulkulista vielä laajenee? Tämä on varmaan vaikea kysymys, mutta jos tähän niin kuin sen verran antaa osviittaa, että niin kuin sanottu, niin tämä SWIFT-sulkulista ei välttämättä itsessään ole se niin kuin pelkästään, joka estää tämän maksuliikenteen, vaan nimenomaan nämä muut pakotteet, joita on jo osittain asetettu voimaan ja sulkee joitakin pankkeja, on ne sitten Yhdysvaltain paketteita tai eurooppalaisia pakotteita, niin ne voivat estää sen. Ja tietystikään niiden listojen niin kuin laajentaminen ei ole mitenkään poissuljettua. Petri, mä voisin nopeasti kommentoida tuota kohtaa, kun tuolla kysytään, onko tiedossa, mitä Venäjän omassa lainsäädännössä määrätään ulkomaisten pakotteiden noudattamisesta? Jossain välissä ainakin valmisteltiin lakia, jossa kriminalisoitaisiin ulkomaisten pakotteiden noudattaminen Venäjällä. Ja tällainen lakiluonnos oli silloin 2018 jälkeen, kun näitä venäläisiä liikemiehiä asetettiin Yhdysvaltain pakotelistalle, mutta se lakialoite kuoli silloin. Tällaista lainsäädäntöä ei tällä hetkellä ole voimassa, mutta toki on noussut taas uudestaan spekulaatioihin, että voisiko tämän tyyppinen toimi olla
yksi niistä Venäjän vastatoimista, että sitä rankaistaisiin, jos käyttäisi esimerkiksi sitä perusteena, että ei voi täyttää sopimuksen mukaisia velvoitteita vedoten siihen, että se venäläinen vastapuoli on pakotelistalla. Hyvä ja kiitos Jaana ja tuota täältä poimiiko Pasi tai Mika kysymyksiä kommenteille. Eli lyhyt kysymys, koskeeko SWIFT-sulku vain dollarimaksuja vai myös euromaksuja, niin jos se menee ihan sulun piiriin, niin se koskee kyllä sitten molempia. Kyllä, onko Mikalla siellä? Joo, ehkä tässä on tosiaan kanssa hyvä muistaa, että tämä kokonaistilanne sitten niin kuin pankkien ja pankkien asiakkaiden kautta tietysti muodostuu sitten sen pohjalta, mitä nähdään minkälaista siellä lainsäädäntöä tai minkälaisia pakotteita sitten siellä Venäjän puolella alkaa tulla. Nyt me ollaan jotain esimerkkejä nähty ja kyllä ne kuitenkin on aika rajoja toimenpiteitä jo sinällään. Ja en pitäisi sitten yhtään poissuljettuna, että jos alkaa niin kuin Venäjän silmin näyttää siltä niin, että kaikki niin kuin venäläiset pankit pistetään ulos ja jätetään sitten nämä EU-omisteiset suurpankit toimintaan, niin saattaa olla, että siellä syntyy niin kuin kansallisesti kiusausta lähteä tekemään jotain niin kuin toimenpiteitä sitten nimenomaan niitä vastaan. Tämä on niin kuin aika hyvin semmoinen herkkä tilanne ja myös se että vaikka tätä SWIFT kuviota harjoiteltiin Iranin kanssa, niin on tämä kuitenkin nyt ensimmäinen kerta, kun tätä niin kuin sovelletaan tämän kokoiseen niin kuin kansantalouteen. Ja on jäänyt nähtäväksi sitten, että mikä tässä on sitten näiden SWIFTin, että jos pakotteet ylipäätään lähteekö ne tehoamaan, ne on yleensä, se kestää oman aikansa ennen kuin ne alkaa niiden vaikutukset ihan oikeasti näkyä. Ja sitten, että mikä siinä on niin kuin minkäkin rooli, että kyllä mä itse pidän kuitenkin sitä niin, että nämä esimerkiksi Yhdysvaltain tai vaikka EUn nimenomaan näihin euromaksuihin tai dollarimaksuihin ja jos jossain vaiheessa oli keskustelua myös näistä niin kuin Sveitsin frangeista ja Japanin jenistä, että jos näistä saadaan niin kuin tämmöinen blokki rakennettua, eli käytännössä niitä valuuttavarantoja ei oikein päästä sitten niin kuin hyödyntämään, mitä Venäjä on kerännyt, niin mitenkään, niin se on varsin tehokas. Kiina tässä jää edelleen niin kuin valtavan isoksi kysymysmerkiksi. Joku sitä kuvasi, että se on lähinnä niin kuin tällä hetkellä ja todennäköisesti aika pitkäänkin, niin pitkään kuin mahdollista varmaan, istuu niin sanotusti aidalla. Eli katsoo sitä niin, että mihin suuntaan mennään. Ja se on niin kuin tietysti hyvin niin kuin keskeinen juttu. Et sitten taas, jos tämä johtaa siihen niin kuin Kiinan ja Venäjän lähestymiseen, niin se voi olla lyhyellä tähtäyksellä houkutteleva vaihtoehto Venäjälle, mutta siinä kyllä niin kuin vähänkään pidemmällä horisontilla on ihan selvää, että kumpi siinä kumppanuussuhteessa on sitten se, joka vie ja kuka on se, joka vikisee. Että se on näin, mutta ehkä mä en tätä kommentoi enempää, kun siihen löytyy Suomesta varmaan noin 500 parempaakin asiantuntijaa. Mutta tämä on nyt ehkä niin kuin niitä ajatuksia, mitä on noussut esille, kun on tätä tilannetta kuitenkin pyrkinyt seuraamaan aika tiiviisti. Tämä on varmasti, Mika, kun sivusit aihetta, niin tämä on aika merkittävä asia ylipäätään kriisin ratkaisemisen kannalta, että miten Kiina tulee toimimaan. Eli Kiinan ja Ukrainan ulkoministerit hän piti puhelinkokouksen eilen ja Kiina esitti valmiutensa toimia tulitauon niin kuin välittäjänä. Ja mä näkisin, että Kiinan rooli on aika merkittävä paitsi tällä finanssisektorilla, mutta myöskin ylipäätään tämän kriisin ratkaisemisessa, että se, että minkälaisen he on ottaneet Venäjän välimatkaa nytten ja miten he tulee tässä toimimaan. Se, että palataan vielä tuohon aikaisempaan. Itsekin kävin tuossa vähän tarkastamassa tuota OFAKin sivulta tätä Alfa-Bankin tilannetta. Eli he on todellakin, niin kuin, ja myöskin täältä tuli meidän chattiin siihen liittyen, mutta että he on tosiaan näiden varainhankintarajoitusten piirissä, eli ei suoraan maksun välityksen, mutta tietysti
ylipäätään se, että nimi esiintyy tuolla OFAKin listoilla Yhdysvalloissa, niin saattaa niin kuin joitakin häiriötekijöitä kiistatta vaikuttaa, että se ei ole niin kuin tae siitä, että kaikki toimii normaalisti, mutta lähtökohtaisesti ei siis ole tämän maksun välityksen liittyvien pakotteiden piirissä. Olisin vielä tässä loppuvaiheessa tiedustellut, että onko meidän asiantuntijoilla jotain, jota haluatte lisätä tässä vaiheessa vielä. Mä voisin ihan vaan sanoa sen, että aika paljon on tullut kysymyksiä tosiaan näistä vastatoimista ja vastapakotteista, ja saatiin tuossa meidän tuon aamun tilaisuuden jälkeen myöskin toive, että siitä järjestettäisiin erikseen tilaisuus, ja suomalaisen kauppakamari voisi ottaa sitä kopiin ja lähteä yhteistyössä EK:n kanssa rakentaa siitä sitten erillisen tilaisuuden, ja tietenkin sitten sisältö tulee olemaan sen mukainen, mitä sillä hetkellä on sitten tiedossa, mutta tuntuu, että näissäkin jo nyt voimassa olevissa rajoituksissa ja toimissa on paljon sellaista, jotka herättää kysymyksiä. Tämä on totta, Jaana, ja tästä tulee kokonaan sitten oma kyllä lukuunsa niin kuin niiden analysointi. Niin kuin sanottu, tässä on lähtenyt nämä käyntiin ensin nämä mainitut Venäjällä toimiville yrityksille, venäläisille vientiyrityksiin kohdistuvat toimet. Sitten oli toisena tämä pääministerin eilen julkituomo ja sitten nyt voimaan astunut asetus näiden ulkomaisten investointien exitteihin ja omaisuuden realisointiin liittyen. Osittain esimerkiksi yhtiöiden kuten Shell ja BP, British Petroleum, heidän niin kuin ilmoittamien aika isojen vetäytymisten johdosta varmasti tämän tyyppisiä. Ja nyt sitten muun muassahan Venäjällä on ollut vuodesta 2018 lähtien lakiesitys prosessissa, jossa ikään kuin Venäjän lailla kielletään niin kuin länsimaisten pakotteiden noudattaminen. Nyt on huhuttu, että olisiko tämä tulossa sitten ulos, että se aiheuttaa omaa mietintäänsä, mutta niin kuin monenlaista varmasti pian kuulemme lisää näistä, ja se on tietysti ilman muuta, kuten Jaana totesi, niin oman analyysinsä ja sitten myöskin tietoiskun paikka kaikille, jotka sitten ennen kaikkea Venäjällä toimivat. Tässä vaiheessa meillä tosiaan aika rupeaa tulemaan täyteen, ja täältä tuleekin tähän vahvaa kannustusta, että vastapakotteita on syytä seurata, ilman muuta niitä seurataan, paitsi täällä suomalais-venäläinen kauppakamari, elinkeinoelämän keskusliitto, niin sitten meillä on tuolla Euroopassa myöskin Business Europein elinkeinoelämän eurooppalaisen keskusjärjestön resurssit käytössä, ja tätä työtä tehdään. Tähän liittyen haluan tässä kohdin kiittää kaikkia osallistujia, erittäin vilkkaista keskustelusta, kysymyksistä. Valitettavasti niitä me ei ehditty kaikkia kattaa, koska niitä on erittäin paljon täällä. Toivotaan, että nämä keskustelut kuitenkin valasivat tilannetta lisää teille. Ja tilaisuudet jatkuu, eli meillä on huomenna pakoteklinikka numero 3. Eli opastusta Venäjän pakotteiden toimeenpanoon. Tämä järjestetään yhteistyössä suomalais-venäläisen kauppakamarin kanssa. Meillä on siellä pakotejuristi Aleksi Pursiainen vastaamassa pakotekysymyksiin sekä sitten valvontajohtaja Mikko Grönberg Tullista vastaamassa näihin vientiteknisiin kysymyksiin. Ja olemme siellä sitten Jaanan kanssa myöskin paikalla, ja mahdollisesti meillä tulee sitten vientivalvontaan liittyen, vientirajoituksiin liittyen myöskin ulkoministeriön asiantuntijoita. Haluan myöskin muistuttaa, että sieltä EK-sivulta, pakotesivulta, Ukraina-sivulta löytyy tallenteet tältä viikolta maanantain tilaisuudesta, tiistain pakoteklinikasta. Tästä tilaisuudesta tulee löytymään, tulevasta tilaisuudesta myöskin, ja sen lisäksi meillä oli sitten SVKK kanssa tänään aamulla myöskin yksi pakotetilaisuus vielä. Eli tilaisuuksia on tällä viikolla runsaasti. Niitä tullaan järjestämään tarpeen mukaan niin pitkään kuin tilanne elää ja kysymyksiä on. Eli, ja olemme tietysti teidän käytettävissä sekä suomalais-venäläisessä kauppakamarissa. Jaana muun muassa mainitsi näitä asiakkaita tai
palveluita tuossa asiakkaiden tunnistamiseen ja niin edelleen myöskin täällä Elinkeinoelämän keskusliitossa. Kiitän lämpimästi myöskin meidän asiantuntijoita, Pasi Miettinen, Mika Linna, Jaana Rekolainen, mukanaolosta ja hyvistä informatiivisista kommenteista. Tässä vaiheessa kiitokset kaikille ja niin kuin todettu, niin järjestetään informaatiota, siitä on valtava tarve tällä hetkellä, niin sitä tullaan tarjoamaan, pyrimme siihen parhaamme mukaan. Kiitoksia ja hyvää työviikon jatkoa ja voimia.